siis onhan tää ollut jo tähän asti tosi mahtava matka. Et se, että silloin kun päätti lähteä tähän mukaan, niin ties tietysti mikä ohjelma on ja ties, että tanssitaan, mutta tietyllä tapaa kuitenkin oli vähän silleen, että mitäköhän siitä tulee, niin se, että päässyt reenaamaan ja huomannut, että aika hauskaa, kivaa hommaa ja siinä mielessä niin kuin hienoa, että jo näinkin pitkälle on päässyt, että tietysti niin kuin nälkä kasvaa syödessä, että toivottavasti vielä pääsee enemmänkin, mutta on tämä ollut ihan uskomaton tämä matka jo tähän asti. No minkälainen oppilas Niklas on? Niklas on tosi tunnollinen. Me treenataan, tai siis asiat mitä mä sanon, niin Niklas treenaa niitä ja treenaa myös omalla ajallaan. Ja jotenkin meillä on tosi harmoninen tekeminen, että se on hyvin helppoa. Et meillä on tosi hyvä kommunikointi toistemme kanssa ja jollain tavalla se vaan toimii. Miten paljon te harjoittelette per päivä? No me harjoitellaan semmoinen 5 tuntia päivässä, mutta ei se tietenkään ihan 5 tuntia ole kaiken kaikkiaan, mutta että sen verran me ollaan varattu aikaa. Joo. No milloin me nähdään spagaatti? Niin, en tiedä. Nyt on vähän jäänyt spagaatin venyttely vähän vähemmälle, että ehkä pitäisi aktivoitua sen kanssa, että jossain vaiheessa koitetaan. En uskalla luvata, että se tulee. Koska sit mä vedän sen väkisin ja sit voi vähän sattuukin, mutta kyllä mä tässä ois niinku, mulla on semmonen pieni haave ollut aina, että mä saisin spagaatin tehtyä, niin tietysti se olisi ihan hienoa, jos se pystyisi johonkin sitten livauttaa mukaan.